Puskin pitistä. Vittu mä herätän paskan kohta ikkuna. Joo, lähti Savu, heitä Jerppi kun ehit. Oh, tiketin päällä. Heitin nyt. Joo, tiketin päällä pitää varossa. Se meni alas, nyt se on siellä sen Savun takaa ja Savu kusi. Vittu muuten. Pitää harjoitella Jerppi toi Savu uusiksi. Shhh. Aavikko siellä rampilla. Älkää harjoitella. Se jäi se boss. Mika CT. Jungle. Tulee tänne tiketillä. Ota vitalt. Mä otan bossi juu. Hei, tuon YouTube live stream pystyy, kun rakennat se tuppi. No, täytyy harkita. Tässä on tää bossi jollekin sankarille. Tattilelle voi näyttää niille. Sama setti. Nyt Koso kattoo sen pusku sieltä pitistä. Mulla ei oo Savua tästä nyt. Mä voin heittää... No mä heitän se CT Savu. Vai heitäks sä nyt jonkun CT Savu? Heitä sä se. Mulla ei oo. Mulla ei oo Savua. Op! En heitäkään! Onks tää päivitys, että tässä on CT nykyään? Tää on one way. Ei sanaakaan jätkät. Ei vittu sanaakaan. Ja chatti ei sano vittu. Vähän edisi silver. Turppa kiinni, nyt mennään. Rappusen päälle yks. Joo niin no, mölli, niin meni yli.